No jo on imekettä satana. Visvuva. Visvuva. Jaha, terve vuo. Matkinko minä nyt metsämani? Terveiset Timolle. Pierukit. Joo. Mukava pakkaskeli. 20 astetta ollut aamulla pakkasta. Ei ehkä ihan sitä ennen, mutta kirpakka yö oli. Vevorikki oli seinällä pysynyt näköjään. Ei ollut tippunut, eikä ollut tallikappalana. Eikä ihan onnistunut suoritus sinänsä. Onko teillä suet liikkunut? Ilvekset ja muut peot vai? Onko ne salaampujat ampuna kaikki? Ootto porukka. On teillä mitään jälkiä. On minäkin teillä on käydä. En muista kyllä. Kissako olin mä nyt tuossa? Paljon on noita kissan jälkiä, vai minkähän ketkulan jälkiä oli? Hiirulasen jälkiä. On se ollut vähän luminen talvi. Ei oo tämä enempää. Ei nämä minun risukot is peettynä tänne oksalle. Niin vähän lumi on ollut kyllä tänä talvena. Ja sehän kohta kääntyy jo maaliskuulle, niin ei tässä enää taida talvea kerätä tullakaan. Ja hyvää niin. Saattaa kevät tulla ihan joutuisasti sitten. Joutuisasti kevät tulla. Ajatellaan olla jo helmikuun puolessa välissä. Ja. Se luvana, että se sitten ruppaa lämpiämään tuossa kohta puoliin. Ossohan se tietysti lunta sattoo vielä, mutta kyllähän tämä voiton puolella on kaikkinensa. Tässä nuo puut ruveta sitten köijiemään tuossa kun kevät koettaa, niin lähemmäs liiteriä. Vaikka jo liiteriä, niin miksipä niitä esinekin on. Mä täs suoraan. Entä ja enempää tehdäkään niitä. Ehkä ne riittää. Tehdään tämmönen höpöttelyvideo tähän väliin. Tuo majaa se purkkaattuu tuolta puusta alas. Pitää puottaa kokonaan. Vähän jo haperoituna. Vähän tätä tupetusta aina miettinyt, että oikeesti jo välillä, että pitäisikö tämä ainakin taavolla jättää tai panna kiinni koko homma. Välillä on niitä hetkiä, että kun
Onko tässä niinku mitään järkeä sinänsä? Ja tää nämä niinku... On pellolla kuitenkin nilikkoa metellut. Mitä ja ketään varten tätä yleensä tekee, mutta... Ehkä sitä oikeastaan ihteensä varten enemmän. Niin kauan kuin itseensä kiinnostaa, niin samahan se on tää. Ei niinkään, että kiinnostaako nämä nyt muita. Eipähän ne oikeastaan. Välillähän joku video jotta jopa kiinnostaakin. Mutta. Välillä ei, tai yleensä ei. No Mersu-videot näkyy olevan, että ne kiinnostaa, jos Mersut on kappaleinen. No ei nekään aina kappaleinen olevan kuitenkaan. Eihän Mersussa loppuunsa isoja ole nyt ollutkaan tämän vuoden aikaa. Tämän viimeisen vuoden aikaa. Miten sitä olisi ollut? Mitä muistas? Ei aina muistakaan, mutta no katsojat varmasti muistaa paremmin. No tuo laturvaivahan se oli ja... Olikos muuta? No se hihnan kiristäjähän minä vaihoin. Hihna. Siinähän ne melkein oli. Ehkä. Tässä huoltokirjat muuten kaivella esille. Käyvä joku päivän läpi, että miten, paljonko oman rahaa suurin piirtein. Oliko tuossa minulla mitään, tuossa seeläisessä? Ei siinä taina ihmeitä olla. No ratio epello sitä pitää hakata nyrkillä, että jotain kuului. No akkuhan piti viime kesänä ostaa. No siinäpä ne on nekki ollut. Köyhällä on vain varaa ajaa parhaalla. Mercedes-autolla. Sekin jotta ärsyttää, kun köyhä Mersulla ajii. Mutta tosiaan, eikä se ole kuin valintoja vuonna. Voi ostaa halavan Mersun tai halavan Toyota. Niin kyllä minä halavan Mersun enemmän ostan. Samalla lailla ruostuu, että olipa Mersu tai Toyota. Linnut laalelloi. Lunta hipsuttelloi. Tänään entä jo tehdä mitään. Enis uunia lämmittää. Se ruuan takaisin ja... No vois vähän imuuroja vaikka mökkiin. Enimmät kissankarva pallerot poikki. 4 kissaa, niin sitä kissankarvoa. Jonkun verran pyörii nurkissa ja pöydillä. Ja kissa on semmonen, se makkoo vaikka pöydällä, jos siltä tuntuu. No en tiedä lämmittäisikö sauna. Ei tullut eilen lämmitetty. Vois illasta saunan lämmittää. Joo, kommentoipas alle, että minkälaiset videot kiinnostelis esimerkiksi sinua just siinä. Mitä myö keksittäis? Vilmi aiheita. Se on vähän tämä talavi semmonen.
Tai nyt tämä tämmönen suvantovaihe vähän, kun polttopuut on suurin piirtein tehty ja ei sitä talvella oikein muuta ihmettä olekaan. Paitsi kun ne aatot särkkyy, niin silloinhan sitä tullut ihan tahtomattaan sitä kontenttia, mutta no on tässä nyt jotain ideoita on tietysti. Mutta pitää niitä sitten katsella. Tuossa on muuten 2 koivua kasvaa ihan vierekkäin, vaikka minä olen luullut, että koivut on jo kuovettu ja poltettu. Antapa kasvua. No, se on pyhää. Huomenna tuossa maanantai. Viikot vierii niin äkkiä, että ja viikon loputtiin, että ei tosiikkaan. Mä kyllä tässä nyt niinku kevättä kohi kovasti mennä, semmonen on mulla tunnelma nyt. Joo. Äsköhän lähteä keittämään kahvetta ja miettimään, että mitä sitä keksisi sitten. Vai entä ja tänään keksiä mitään. Levon kannalta otetaan tämä päivä vaikka. No, että olisi elukan jälkiä ollut jotta. Ei no tänään tuolla pellollakaan. Ei oo kulkena kukkaa. Mikään. Kissan jälki. Joo, siinäpä ne minun puut oottaa. Puut oottaa sen. Hyvä koevua, ei kun kuusta. Siinä on ehkä hituusen enemmän mitä on tälle talvella. Ja tänä talvena nyt ei hirveästi tietysti mennytkään, kun ei ollut kovin jo pakkas. Semmosella jää niitä sai naputeltua. Viedään tuossa joittain runkoja. Mä katsoin, että jos sitä rikastuu, niin olisi joskus varaa ostopuutakin ostaa. Tai vaikka niitä rankoja, niin ei tarvitsisi kuottaa tätä koko risuukkota tästä. Tullaan muuten liian aakkeen näköistä. Lumia ei tarvinne puutella tällä talvena mistään. Ei mistä, ei tuolta, eikä tallin katolta. Näkyy nuo pellin profiilitti perhänä näkyy katossa. Niin vähän lunta. Se on vähän luminen talvi. Mutta se ei haittaa minua ainakaan. Mitenkä siellä päin Suomeen? Onko lunta ollut? Tuskin on missään hirveästi ollut. Jossain ei ollut ollenkaan. Joo, minä lähden kahvinkeittoon. Teidän saanapuut ottaa jo tuohon valaamaan. Illalla kuitenkin niin saanassa käydä. Ei niin paskalle haase. Huomenna sitten. Joo, eipä siinä. Palataan siihen. Tillohan kanavoi. Kahtele videoita. Kiitos kaikille kun oot katsellut. Aiku hai.